tervehdys kaikille. Minä olen Blizzard Skagenblan, tervetuloa Super Smash Bros. For Wii U:n pariin. Ja mitäs ihme, että minkä takia Arska tekee lauantaille videota Smash Brosista. Syynä sille on yksinkertaisesti tämä asia. Jos kaikki katsoi Nintendo Directin, niin varmaan tiedät, että Nintendo Switchillä on tulossa uusi Smash Bros-peli. Ja sitä hypettääksi me menemme pelaamaan tänään With Anyone ja menemme tänään Folkloreen ja Smashiin. Me emme mene Folkloreen suolaantumaan ihmisille, vaan me mennään ihan vaan For Fun Smashiin. Toivottavasti tänään tulee ihmisiä vastaan, koska en ole pitkän aikaan pelannut Smashia. Viimeksi pelasin Umikonissa Smashia viime kerran. Tällä kertaa täällä meillä on Sara numero 2/7 ja Sampa. Täällä on eri tyyppejä. Pelataan tänään ihan kasuaalisesti Smashia. Haluan vaikka minun Bowserilla tässä ensimmäiseksi Wario Lahti. Ja nytten tämmönen nopeahko tämmönen pieni info tos asia, nimittäin Smashista olen tulossa siis, kun se Switch-peli tulee, niin teen siitä kyllä sarjan. Hitler of Legend of Zelda, ja täällä on linkkejä, go! Ja ihan vaan sen takia tänään pelataan kasuaalisesti, koska täällä on vähän kasuaalista porukkaa selvästi, ja ja kaikki on kaikkia vastaan tällä hetkellä, Miksi ei pelata tänään vähän kasuaalista Smashia vähän niin kuin vanhojen hyvien aikojen kunniaksi. Jonkinnäköisen sarjan mä tuun sitten tekemään Smash vitosesta. Mä en tiedä minkälaisen sarjan mä tuun sitten tekemään, koska mä en tiedä sitä pelistä paljon mitään. Emmekä me tiedä sitä muuta kuin, että Inklingit tulee Splatoonista siihen peliin tällä hetkellä mukaan uusina kavereina ja yritti apua. Falcon patsi tulee, mennään kuolemaan. Kuolkaa, sijaat. Apua. Nämä linkit ovat folklore meta. Jos minä en tätä voita, niin on se ihme kyllä. Minusta teotan, että Jesse Sedän kanssa tullaan pelaamaan tänään oikein kivat pelit. Apua, mä haluan kuolla. DI oli hyvä. Oi! Äijä tuli perään, niin kuin pitääkin. Ja muotot on krapilla koko ajan kiinni. Täällä on fiksumpi kuin nämä kaikki yhteensä. Sinne meni. Sinne se tuhoutui. Nyt kombotetaan tämä Jesse Setä. Vanha kunnon kräpi. Ja katsotaan, kumpi voitti tänään. Minä vai Jesse Setä? Jesse Setä vei, ai että. Ei voi mitään. Ei haittaa. Kakkoseksi tultiin ja me ollaan... Kyllä homma hoituu. Kasuaalismässissäkin. Vähän nyt vaan laki haittaa, koska mä oon turvahuoneessa. Turvahuoneessa on paikka, missä meidän tekee minun videoni nykypäivänä, koska se on ainoa paikka, mikä on kunnolla ääni eristetty. On hyvä olla sitten täällä. Otetaan kahvia. Tosiaankin tää sessi on tämmönen pienimuotoinen hypepaluu rintama pelaamaan vähän Smashia. Mega Man Link ja Charizard, voi piru vielä. Toivottavasti tämä ei ole oikein hyvä Mega Man, nimittäin minä häpeäisin, jos olisin tuollaisen kanssa. Ilmeisesti ole tuon häpeän Mega Man. Tuon häpeän Mega Man. Apua. Mun pitäis spämmi counteria, se on hyvä. Apua.
Apua. Flare Blitz tulee, niin... Mitä minä voin sillä mitään apua? Tässä spämmitään liikkeitä niinku kulluukin täällä. Ei onnistu edes counteri spämmiminen tän netissä. Kuolee. Menehdy sinä ensinnäkin. Minun mainille tehdään epäkunnioittavaa esimerkkiä. Vähänkö olisi suolannuttanut toi? Amatööri Rockman olisi minut kukistanut. Miksi mä en saa tapettu ketään täällä? Mä oon sulki, come on! Yes! Sinne lensi. Voitko kuolla? Kiitos. Apua. Ei se nyt voi! Tää on suolaannuttavaa. Olla täällä sittenkin. Tämä ei olekään enää mitään for funia. Nyt Arska, sulla on kahviboostit. Mä oon hävinnyt tää erää aivan totaalisesti. Jos mä nyt saa counteria tähän, niin... Ei sitten. I'm really feeling it. I'm totally not feeling it. Ja Folklore-linkki voitti. Mä olin varmaan viimeinen, joo. Eiköhän sitten oteta se oma meini sitten counteroimaan tuo hävytön Rockman. Mutta Arska, tähän ei pitänyt olla mikään suolapaluu, vaan tämän piti olla paluu tulevaisuuden uudelle random-sarjalle, koska... Niin. Me nyt hypettelemme sitä uutta smashia ja tietenkin varmaan kaikkia kiinnostaa, että mitä Arska setään nyt oikein kiinnostaa tässä uudessa, että mikä... Aha, sit se rupeaa kopioimaan minun sulkkia, niin... Minun sulkkia ruvetaan kopioimaan. Mä äsken käytän Monado Artseja viime pelissä, mä oon vähän luupi. Huomaa tosi hyvin. Herra isä Folklore. Mä otin viimeistään ehkä pisteen jo tosta äsken. Apua. Sesse setä on minun viholliseni tässä. Apua. Sinne meni. Ansaittuun kuolemaan. Antakaa minun olla. Perkele. Kirosana tuli. Nyt tuli se paha sana sanottua. En mä noin helposti kuole. Apua. Diai. Yes. Palasin kentälle vielä. Aa! Lol. Yes. Nappasin lennosta kiinni. Aa! Ei minä yrittää yhtään mitään. Tiedätkö mitä auttaisi tässä tilassa? Kunhan kun on salaatitus. Vai mitä? Olisi poikaa. Apua. Kuolkaa! Meinas tulla mun charge-shottiin. Toivottavasti ei tule sudden deathia, mä en halua sitä. Yes! Oikeus tapahtui, Rockman voitti. Ja setä Jesse näyttää olevan syömään pölyä tänään. Mua on tänään rivalina setä Jesse. Tää videonimi on setä Jesse ja Arska.
suurimmat rivalit ikinä historiassa ovat Setä Jesse ja Arsko. Sori kaikille Jesse-katsojille nimittäin. Tämä ei ole millään tavalla teitä loukkaava tai mitään, mutta minusta tuntuu, että nyt otetaan vanha kunnon Fire-embleemi ystävillemme vähän kunniaa, otetaan Aikki. Ihan vaan testi mielessä. Aikki on muutenkin niin kiva hahmo käyttää silleen kasuaalisesti, ehkä mun mielestä. Mutta siis mitäs mässiä, mitäs hahmon mä haluan sinne? Ehdottomasti Raymanin, koska sitä se tiissattiin jo siinä droppin muodossa tässä Smashin. Apua! Luen kiitos, aetteri meni. Minä spämmin counteri, minä kylvän sitä kaikkialle. Minä menen turvaan. Minä en saa mitään sanotuksi, kun pitää pelata Smashia. Tää on vaikeeta. Mut siis, haluaisin Raymanin Smashiin. Ja toivon, että mun kaikki mainit on mukana tässä tulevassa Smashissa. Että en tahtoisi, että kukaan olisi lähtenyt. Niinku tulematta se meikin. Mä toivon tosi paljon, että Mega Man tulee. Koska se on mun paras hahmo tässä koko pelissä. Apua, nyt pitäis kyllä lypsää counteri tähän väliin. Apua! Sateenvara tulee viimeistelemään. Ei onnistu. Jesse Setä on pahin rivaalini. Sinne. Lypsätä counteri. Mene sinne. Noin. Minä tauntin sinulle. Jesse Setä ei pare taunttia. Ja nyt, kun saatais Peachy vielä tohon noin, niin se olisi nättiä touhua. Mutta voittaja on Peachy. Kumminkin. Jos minä voitan Jesse Sedän, niin mä oon tyytyväinen. Jesse Setä oli viimeinen. Oikeesti tämän videon nimi on Arska ja Jesse Setä. Viholliseni Jesse Setä, vaikka semmonen video nimi. Maistuisi kyllä oikein kivalta. Otetaan Lusina. Mut joo, mä toivon mun meine ja Raymani ainakin Smashiin. Näin nyt alkajaisiksi, mitä mä voin suoralta kädeltä sanoa. Nyt on hyvä, että Inklingit tulee. Sitten on Game Explain veti semmosen rumori, että vois jopa Nintendo Labon tämän pahvikaverinkin ottaa Smashiin. Se olisi hullu idea, jos ne ottais sen oikeesti. Aika hullu. Ja gameria siellä on kopioida minua. Katsotaan. Jesse Setä on nyt mun pahin viholliseni tässä koko matsissa. Ei, minun aika vastaan ei saa tiimun pata. Aha. Se odotti perskulessa. Sinne. Jesse Setä, yritä edes. Jesse Setä. Mene sinä sinne. Oi. Usmu. Apua, Flare Blitz.
Apua, mä räjähdyn. Jes se setää. Sinne menee jessä sitä. Tule tänne, maito. Ei sitä saa flirvitsistä kiinni. Noniin. Kukas nyt to... Jessä sitä. Jesse sitä ei. Ei Jesse sitä. Jesse sitä ei. Ei ehtinyt tappaa mua. Herra isä. Eikä satennetia, please. Hyvä. Ihan kuka tahansa, mutta viholliseni Jesse sitä. Oli pinua. Jesse sitä. Oh. Tämä on yhtä Jesse sedän kettuilla tämä koko Smashin paluun video. Toivottavasti teillä on hauskaa. Mulla ainakin. Voittaa Jesse sitä. Se on sentään ollut hauskaa. Mutta otetaan Lusmun kanssa uudestaan. Meillä meni niin hyvin. Meillä meni tosi hyvin. Vaikka nyt taistellaankin tämmösiä avuttomia folklorilaisia vastaan, niin tuota... Itse asiassa jos mä aion tehdä smash-videota, niin mä teen mieluummin tästä, koska mua suolannuttaa mennä yhtä ihmistä vastaan ottaa sieltä turpaa. Aikki Robinroy, nyt on Fire Emblem-päivä. Jesse setää, älä heitä mua pois. Yrittää aina spaikittaa minut. Spaikki ei ole se, mitä tavoitellaan Smashissa. Nyt. Counterin spämmiät, kokoontukaa. Jaha. Hyvä Jesse setää, spämmi sitä counteria. Ei ku, mitä, mitä. Magikkejas. Miksi mä tein counterin? Apua! Siinä savustettiin arska ulos. Fire Emblem Ladies and Gentles. Apua. Nyt mä haluun jonkun noista kavereista hengiltä. Ei. Maito. Maitotuote. Lonlonin maito. Ei! Ei oo sun... Ei oo tappanut nyt yhtään ketään. Miksi Robin se vaan teabaggää siellä? Mitä mä yritän tehdä counteria? Eiku, mä tautin keskellä leveliä. Herra isää. Hei. No, Jesse sitä. Mä ihan unohdinkin sut. Ei pidä unohtaa mun arkkivihollista. Mä otin sit pisteen. Jes. Ei sitten. Tyylikkäästi up, B ja voittaja ilmeisesti Roy, veikkaisin. Jep, jep. Joku muukin voittaa tästä joukkueesta. Ja mä olin surkein. Mä visin Jesse sedälle. Ei. Ei. Counterin lypsäjien suuri taistelu. Mitäs tapahtuu, jos minä otan... Tuota noin niin Cloudin tähän näin väliin, tähän väliin. Olisikohan se mitään. Vielä voidaan ottaa muutama peli vielä näitte Jesse Setien ja Saarojen ja maitotuotteen kanssa. Arska, Jesse Setä, Saara ja maitotuote ovat päivän pelaajia. Ja Elkaattokin pyörittää tätä Smashia. Onhan hyvien päivien kunniaksi, kun pilasit niitä videoita. Ja sitten voitan Bayonettaa.
Ja nyt mut on niin helposti mä oon niin helposti kimpattavissa, koska mä oon Cloudi. Ei, minä siihen kuolen. Apua! Kuoli itse! Kuoli itse! Miksi minä mielestäni painonut toista kertaa? Nyt oli kyllä login. I call hacks. Mene sinä pois ensinnäkin. Ui. Mä otan limittiä. Se Bayonet otti pisteet siitä. Ui! Apua! Nyt taitaa Jesse sitä voittaa tämä herän. Mä en salli Jesse sitä voittoa. Minä uhraudun maailmalle. Jesse sitä on voittanut, tämä on häpeällistä. Ei Jesse sitä. Mä olin varmaan surkein meistä. Mä voitin maitotuotteen sentään. Kolmas ei oo häpeä, mutta otetaan nyt viimeiseen sitten vaikka Rockman. Niin hyvin pärjättiin meinillä. Salaatitus olisi nyt poikaa näin vanhojen hyvien aikojen kunniaksi. Tosiaankin, heittäkää kommenttia niistä mielipiteistä, että Smash 5 tulee, mitä te haluatte siihen. Ja nyt mä tuon vähän tätä Wii U-smässäkin vähän takaisin, jos tulee jotain Smash-juttuja, mutta kummiskin. Koitetaan pitää. Se kuoli sinne. Minä voin easy gimpata Saara rollaa tavallasti. Menkää te sinne, minä spämin projektiileja sitten. Nyt taitaa nämä Fire-embleemi-hahmot ottaa. Jesse sitä on luovuttanut kaikkien suhteen tällä hetkellä. Jesse sitä tipu alees. Salaatitus. Maximus. Jahas. Jesse sitä on todellakin luovuttanut kaikkien kanssa. Sinne menee. Ei se salaatteihin kuollut. Se ei ollut. Se oli minun tarkoitukseni. Hei, Jesse setä, rauhoitu. Ei se halua, että minä voitan, niinkö? Se on ihan. Jesse setä on menetetty. Jesse setä on suolainen. Kaikesta. Ammun teidät. Miksi minä en saa mitään aikaiseksi? Viimeinen salatitus, please! Ei!
Minä lähden sen Aikin perään, jos haluan. Jaa, Roikka voitti jälleen. Voimmeko me antaa tämän mennä? Emme todellakaan voi. Meidän on voitettava Rockmanilla vielä kerran. Meidän on voitettava. Me tehdään tästä nyt puolituntinen sessio Setä Jessen ja maitotuotteen noususta seuraavaksi pahikseksi. Niin maitotuotteita ja Jesse Setiä. Tämä videon aihe. Tuodaan vähän smässejä tosiaankin esille. En lupaa mitään, että tulee niin kuin VTF. Sitä minäkin, Saara. Mitä nyt, Jesse? Jesse Setä. Mä luultiin, että me oltiin kavereita. Me oltiin parhaita vihollisia ja sä luovutat saman tien. Ai ai ai. Mutta eiköhän me tehdä tämä vanhaan kunnon tyyli ja sitten Jesse Setä rupee kopioimaan minua. Sulk back mä järoi. Maitotuote rupes pärjäämään Roikalla niin hyvin, niin miksi ei? Bandai Namcon merkeissä. Mitä kaikki kuolee? Tapetaan kaikki toisemme. Ei ole mitään järkeä enää taistella. Mikä on Smash Brothers? Tämä ei ole peli, missä meidän täytyy lopettaa tämä mieletön taisteleminen. This mindless fighting must stop. Folklore ei ole enää entisensä. Tämä on täynnä itsetuhoisia pelaajia. Kaikki spämmivät. Eivät edes yritä enää kunnolla. Onko netti niin vioittunut? Sinä et voita yhdelläkään lyönnillä. Nyt saa riittää. Jahas. Jaha! Mut saatiin reunalta kiinni. Hei, salaattia! Oisko mitään? Ei sitten. Jes, mä sain sit tapo. Ui! Hei! Älkää afkittako! Pelatkaa, ihmiset! Come on! Jes! Meteoritin sen. Apua. Ei! Mä en halua menettää yhtään pisteitä. Miksi mä en saa salaattiuhreja tänään? Ei taas, Saara! Saara on suuttunut meille afkisuudesta. Tehän tauntti vaan. Kumpi voitti? Aha! No, minun arkkivihollisani! Ei! Ei! Ei oo todellista Jesse Setää! No! Nyt minä olen vihainen. Ei! Missä oli shieldi? Painoin sitä. Tai no yritin painaa. Ei onnistunut. Damn son, Jesse Setä! Ei taas, se antaa jollekin muulle pisteitä. Et voi antaa pisteitä tolle. Et se voi antaa tolle maidolle mitään pisteitä. No maito saa kaikki pisteet. Mua enää kiinnosta. Aivan sama. Miekkamies voitti. Koska toi saakelin Jesse Setä antoi sille pisteitä. Näytän sinua nyt Jesse Setä keskisormen. Jesse Setä. Anteeksi kaikille Jesselle, mutta ihan oikeesti tämä tässä. Tämä mies, Jesse Setä. GG. You are cheating. Cheating. You are cheating. Niin. Niin, Jesse Setä auttaa maitotuotetta saamaan kaikki pisteet niin, ettei isäntänne arska voittaisi pelin peliä. Tää on selvästi juoni. Te ette voi olla Jesse Setän puolella tässä taistelussa. Ei oo todellista tätä touhua.
Tätä on kutsutaan liittoutumiseksi, herra isä sentään. Folklore, Jesse Sedän korruptoitunut liittouma. Mitäs Jesse Setä ja muut puolustautuu sitten tätä kaikkea vastaan? VTF, niinpä Saara. Siinä on kuulka T2 sälliä, keltainen ja vihreä. Tunkekaa ittene hanuriin. Ihan oikeesti. Tämmöstä touhua folklorissa. Niin. Saara Saks. Hei, mä todistan täällä Smashin syöpäisyyttä täällä. Syöpää Smashissa sarja. Tän sen sarjan nimi pitäis olla. Syöpää Smashissa. Mä tuun tänne näitä ihmisiä vastaan. Nää on ihan... Meidän pitää pilata Saara niiden korruptoima, vai mitä sanot? Nyt ihan oikeesti tätä touhua. Folklore, mitä aktuaalista hevon persettä tää teidän liittouma on? Mikä tää teidän liittouma on? Typerimpää porukkaa en ole nähnyt netissä. Vielä tähän asti, mutta tämä vie voitosta kaikki. Vie kaiken tämä. Nyt ihan oikeesti, tää saa loppua. Te ootte todistanut tän tällä videolla. Tämän saakelin korruptoineen pelaamisen tässä Smashissa, ihan oikeesti. Tämä on uutta Smash-syöpää, mitä mä oon nähnyt. Ei mulla muuta. Minä kirjoitan teille. LOL. You. All. You all. Suck. Noi. Lähetään. Ihan oikeesti. Noi ansaitsee ton. Mua ei kiinnosta. Mutta Smashin paluu oli tämmöinen. Joskus teen taas Smash-videon. Toivottavasti mä en kohtaa enää ikinä tämmöstä syöpäsakkia Smashissa enää. Joten ei mulla muuta. Me siirrytään muiden videoiden pariin. Ja minä lähden rauhoittumaan tästä suolaisesta momentista. Suolaannus pintaan. Mutta me nähdään ensi kerran seuraavan videon merkeissä ja joskus tulevaisessa seuraavassa Smash-videon yhteydessä, kun tulee lisää Smash-hahmoja julkaistaan, vaikka niiden jälkipyykkinä voidaan tehdä joku Smash-video. Mutta ei mulla muuta, se on mun puolesta. Moro, jens!